in the morning. Aye, aye. Hey, hello, stop. We are friendlies. Stop, man. Meni tänne äärelle. Se oli ase sitten. Missä se on? Kadoti. Se meni tänne suuntaan. Juoksee tuolla kaukana. Päästetäänkö menemään? Saat päättää. Ammutaanko? Päätän nyt. Ammu. Osuko? En tiedä. Otetaan nopeasti. Jos osuu, niin aika hassua. Se saa katoa, minä haluan, että se jää nyt tonne kyttämään, se pystyy tuotemista kyttämään. Mä lähden vähän pikkusen tuota. Joo, mä näinkin sut. Se on tuo puuraja, niin se siihen jäi tuota. Tää on mennä. Näetkö sä sen? Sainko mä sen? Rauha. Mä tapoin sen rauha. Ei ollut mitään. Mä sain sen!